No niin, eikö olisi Matti täällä taas ja nyt olisi tosiaan se kauan otettu video, kun minä olen ostanut minun ensimmäisen auton liikenteeseen ajokortilla ajettavaksi. Eli ensimmäinen ei-peltoauto tai rönttä, vaikka vähän rönttä onkin. Joo, eli kävi nyt semmonen homma, että mä siinä viime videossa sanoin, että Niin, manki ei ole myynnissä, mutta jos se haluaa ostaa, niin 2 000 kun lyö näppiin, niin saa tulla hakemaan. Ja siitä sitten muutaman päivän päästä, niin manki lähti. Mä en olisi uskonut, että joku oikeasti haluaa ostaa sen niin nopeaa. Mä ihan läpällä vaan heitin, mutta kyllä mulla varmaan tulee sitä olemaan ikävä taas, ja se ei ole varmaan mun viimeinen manki, mä uskallan väittää. Mulla on aika varmasti tuloa vielä joku kikkailumanki, mopo tai kevarimanki. Että kerran mankimies, aina mankimies. Ja nyt sitten kaikki peljästy, että nyt sulla ei ole enää mitään kaksi pyörästä, että lopetaksä mopotuvettamisen? Eli en lopeta. Mä teen nyt sen heti selväksi, ettei kaikki nyt triggeröidy. Eli niin. Mulla on nyt tässä vähän muita projekteja, mutta hommaan kyllä jonkun kaksipyöräisen sitten taas kun kerkiän. Ja jos ei mitään, viimeistään ensi kesänä mä aion hommata A2. Elikkä sitten tulee olemaan aika mahtavia videousseja. Varmaan jonkun 300 kaksitahtisen varmaan. Näistä on vähän turha puhua näin aikaisin, kun mulla niin monesti muuttuu suunnitelmat ja näin, mutta alustavasti semmonen tarkoitus olisi. Että semmoista, jota kiinnostaa pelkästään mopovideot, mutta ei autovideot, niin teillekin kyllä tulee kontenttia, älkää peljätkö. Mutta kyllä tästä tulee aika lailla autopainotteinen kanava, koska elikkä tosiaan, tässä on minun ensiauto. Elikkä joo, tätä on nyt vähän huono täällä, mun olisi pitänyt pihalla kuvata tää esittely, mutta kun mä toin tää jo tähän talliin ja tässä on nosturin pukikki on valmiina. Mä en enää jaksa tätä pakittaa pihalle. Mutta tässä on muutama kuva tästä nyt heti alkuun, niin kuin miltä tää näyttää ulkopuolelta, koska tästä ei hirveän hyvin näe. Elikkä joo, tämmönen. Tosiaan Ford Sierra 2.0 litrainen. Ja oletan, että IS, koska tässä on ainakin IS:n sisusta. Mä en oo varma, kun lätkät on otettu pois ja se mä en havainnut kysyä siltä vanhalta omistajalta, mutta mä oletan, että tää on IS. Jos siellä on jotakin Sierra-tietäjiä, niin kertokaa mulle. Mä tosiaan 92 vuosimallia. Ja tässä on, sanotaanko näin, että tässä on tekemistä. Mutta tässä on aika paljon kaikkia hyvää osaa, mitä niinku olisin joka tapauksessa ostanut, mutta ne on ostettu jo valmiiksi. Elikkä niin. Tää näyttää varmaan videolta ihan. Joo. Huomasin justi, että saatanan linnu perkele! No niin. Tää on tosiaan vähän on rönttäkunnos. Ja mä voin nyt kaikki viat teille esitellä tällä videolla. Että mä haluan tätä vähän semmonen ennen video, koska tää tulee kokemaan varmaan aika huuden muodon muutoksen tässä. Koska tää ei todellakaan jää näin röntäksi mulle. Elikkä aloitetaan tästä. Tässä on joku ihme puskuri. Joku tuning buskuri. Tää nyt näytä oikeastaan matalalta, kun tää on näiden lankkujen päällä, mutta tää on aika matala. Sinne mahtuu justi kenkä väliin. Ja tulee kyllä jäämäänkin yhtä matalaksi. Takaa ehkä jopa madalla lisää. Mutta edestä on ihan hyvä, sopivan matala. Ja tässä on tosiaan pelkät madallusjouset, eli ei oo alustasarjaa. Tää on ihan hyvä. Tää ei ois niinku hirviän jäykkä kivireki. Että tää on niinku aivan hyvä. Niin. Ja ne on myös rekisteriotteessa, sanotaan on muutoskatsastettu niille, niin ei voi tulla sanomista niistäkään. Mutta tosiaan etulokarit. Nää on aivan rutus. Tää on rutus, niin kuin huomaatte. Tätä on yritetty korjata jotenkin pakkelilla ja näin. Ja toiseltakin puolelta on vähän rutus ja ruostees. Mutta sitten alkaa nämä, että mä saan tosta mun farkkusierrasta aivan älyttömästi hyvää osaa. Siis mä en olisi uskonutkaan, että mä saan tähän niin paljon kaikkia osia.
Nimittäin nämä lokaarit mä saan siitä, siinä on aivan pirun hyvät, yllättävän hyvät. Sitten mä saan umpiot siitä, ne on paljon paremmat kuin nämä. Ja tässä on tosiaan xenonivalot. Ja tota, sitten niin, ovi on vähän kans lommolla, mutta sitä nyt ei hirviästi sitä huomaa. Mutta kyllä varmastikin pitää koittaa oikoa. Ja sitten tämä sisusta. Tästä mä tykkään nimittäin. Recaron kuppi tai sporttipenkit. Nää on aika pirun mahtavat. Siis mä oikeesti tykkään aivan älyttömästi. Siis me tultiin Tampereelta, haluttiin Tampereelta tosiaan, niin ajettiin Tampereelta koko matka kotiin, niin siis ei puutunut yhtään perseen. Nää on aivan älyttömän hyvä istua. Ja tota, nyt tässä on tämmönen Luisin ruma ralliratti. Tämä lähtee, mutta tähän tilalle tulee mokkaratti luultavasti. Mä en tiedä, kannattaisiko mun kertoa kaikki mun suunnitelmia tässä videolla, mutta no, kerrotaan nyt. Kaikkia ratin säätöä löytyy, sähköikkunaa löytyy. Sitten tosiaan ovipahvi puuttuu. Ja tää lasi on aika huono. Ja täällä puolella on pleksiää. Eli tosiaan ovipahvit ja lasitkin mä saan Farkkusierrasta. Täällä oli tosiaan joku varas tullut tosta lasista läpittäjä. Se oli vienyt kajarit. Ei mitään muuta, kajarit. Ja oli paskanut ovipahvit ja lasit. Tai lasin, siis. Elikkä täällä ei ole nyt kajareita vielä muuta kuin tuolla takana. Joku on pidun paskat, mutta mä en tähän laita luultavasti kovin paljon hitiä. Mä laitan kun pienen loodan, mikä vähän jytkyttää tuolla, mutta mä laitan sitten siihen käyttöautoon luultavasti kunnon hifit. Mutta tosiaan. Niin, mun mielestä tässä on ISN-sisusta. Jos se jotenkin tietäjä, niin kertokaa. Vähän kuvailen tätä. Sisustaa. Mun käsittääkseni tämä on IS, kun tässä on kierrosmittari. Ja tämä muutenkin tämä paneeli näyttää samalta kuin IS. Mutta tota joo. Siis. Niin kun oltiin tällä eilen ajelemassa ja tuo ajettiin sieltä pois, niin kaveritani kehui, että tällä olisi yllättävän hyvä ajaa. Että ei niin kun, no tässä on aika huonot renkaat ja tähän pitäisi nelipyöräsuuntaus tehdä varmaan ja painottaa pyörät. Mutta tota, nuokin vanteet kyllä tulee vaihtumaan. Ja tota, tässä niin kuin kaikki menee uusiksi tässä autossa. Että tota, mulla on aivan pirun pitkä lista, mitä kaikkia tähän pitää tehdä kautta ostaa. Että sanotaanko näin, että mulla luultavasti menee tässä, mulla on nyt vielä joku kuukausi ja pauttiedalla autokorttiin. Niin. Kyllä riittää väkertämistä joka päivälle siihen kuukauteen mennessä. Tämmöset ne pitäisi olla ne ovipahvit, mutta tota, nää olis pirun hienot, mutta ne on semmoset koko harmaat kangas ovipahvit, niin siitä siis Farkus, niin mä varmaan koitan maalata ne ja katsoa, että lähtöäkö maali siitä kankaasta irti. Mutta tota niin. Tää on takakaaret on ihan hyvät. Nää on ihan tota kuhtalaiset ja löytyy tummennettua takavalua ja kossun siipeä ja RS-helmaa löytyy. Mutta tekniikka tässä on niin kuin pääosin kunnos. Että, no katsotaanpa nyt pelli alle vaikka eka. Niin tota, ainut aika lailla mikä tässä on, niin flektit on irti. Tai ne vanhat oli hajonnut, mutta tuossa on toimivat. Mä en ajattelin justiin nyt itse asiassa laittaa kiinni tässä. Mutta tota, täältä löytyy ihan semi siisti konehuone. Täällä on jotenkin näitä xenoniviryksiä. Ja tää on muutenkin vähän tällainen tehty vähän sinne päin tämä auto, mutta on sitä ennenkin ostettu huonokuntoisia ja tehty niistä ihan semikuntoisia. Mutta tota tosiaan dokkilainen, ellei jo sanonut. Niin. Ja kuulemma kossun suuttimet tähän on laitettu, mutta en tiedä, onko niistä sitten mitään hyötyä muuta, kun te syö vaan enemmän bensaa. Mutta ihan, siis sierraksi yllättävän hyvin vetää. Mä ajattelin, että taas paljon laiskempi. Mutta ihan hyvin silti vettää. Tässä on vähän kaikkia tällaista pientä, että konepelli ei ole aivan kohdistettu, sen pitäisi vähän siirtää ja no kontis on sama, se irvistää. Ja tässä on niin paljon tällaista niin pientä, tällaista turhaa. Tän tulee supparinpiot valmiiksi, ei tarvitse niitäkään tehdä. Täälläkin jotenkin aivan omia johtovirityksiä, tai niinku
Aika lailla oikein johtovirityksien kunkku. Varmaan tämä auto. Mutta tosiaan, tuo asia on tummennettu. Tässä niinku aika lailla kaikkia niinku... Suurin osa tuningosista tässä on jo valmiina. Mutta tota... Mä voin vähän niin... Ja tota, sitten tässä on vähän vikoja vielä. Joku kännilän oli potkassut tähän puskuriin. Niin tää on hajalla. Elikkä mä varmaan hommaan tähän eteen ja taakse erilaiset puskurit, kossun puskurit, jos löytää jostakin semihalvalla. Ja tätä on jotakin, mä en tiedä mitä tälle on tehty, maalattu tai jotakin. Mun mielestä näyttää vähän palaneelta, mutta en tiedä sitten mitä tälle on tehty. Tää on vähän ehkä perunapeltoa tämä takakaari, mutta se menettelee kyllä. Ja tota, joo. Sanotaanko näin, että pitkä on pyhähän, mutta tässä on aika hyvä alku projektille. Ja tää on niinku, tässä on sitä tunnelmaa ajaeski. Ja muutenkin niinku, joku ihmettelee, että miksi mä haluan ostaa tämmösen märän paskan vanhan auton. Että miksen vaikka jotenkin, miksen Bemaria ostanut tai Mersua tai jotakin sellaista. Niin, mua ei henkilökohtaisesti kiinnosta ajaa millään uudella autolla, koska niissä ei ole mitään hauskaa, niissä ei ole mitään tekemistä ja niissä ei ole mitään tunnelmaa. Mutta Sierrosta on aina ollut kiinnostunut ja nyt mulla sitten on sellainen. Vähän vaan heikko kuntoisempi, mutta tota. Ja joku varmaan kysyi, että paljon maksoi, niin sanotaan näitä tonnin pintaa siihen aika likelle. Vähän kieltämättä ylihintaa tästä, mutta... Eiköhän tämä maksaa itsensä takaisin, mä veikkaan kyllä. Koska pääasia, että tekniikka on kunnossa. Mutta mulla on tässä nyt puhelimessa niitä, niin tässä tulee varmaan lisää jotakin vikoja, mitä en muistanut sanoa. Ja kaikkia, mitä tähän tulee. Mä voin nämä lukia tästä. Elikkä lasit vaihtoon, flekti, öljynvaihto, valot, takajarru vuotaa, siis se pitää hommata uusi. Ovipahvit pitää laittaa, oven lukot, ei toimi ulkopuolelta. Peilit, mä saan farkusta. Rättinivel, mä en ole siitä ihan varma vielä, mun mielestä se on rättinivelessä vika, kun se nyppää, kun painaa kaasua, niin kun siellä olisi väliä siellä rättinivelessä. Sitten puskurin kiinnitys pitää ottaa paremmin, tää on aika huonosti kiinni. Etulokarit, tyhjäkäyntisäädin, tässä vähän seilaa kierroksesta. Se on sitten kontti ja konepelli suoraan. Sitten kaikkia lasien välit nuo ja kellon se lista ja ovilista, että helma ja maalaus ja kaikkia. Se mokkaratti, sitten short shifteri, eli tuo vaihteiden vaihto aika tuollaista hienoa. Sitten joku oikein tuning vanteet, tässä kun kerkiää. Ja takalasin sivupaneelien maalaus, puskurit uudet, märkäpesut penkeille. Ja tuota joo, tätä listaa kyllä on, täytyy sanoa. Mutta tota, mä luultavasti teen tästä... Aina kun vaan jaksaa ja kerkiää kuvata, niin mä kuvailen tästä kaikkia tallipätkää, koska tässä sitä kyllä riittää. Mutta suurinta osaa ei varmaan jaksa kuvata, ellei joku kaveri tuu mun kanssa asentamahan niin, että se voi kuvata. Mutta tota... Tosiaan... Tota kortin saan takaisin. Tää ensi viikon perjantaina, eli kun tää on nyt lauantaina kuvattu, niin ensi viikon perjantaina saa kortin takaisin. Elikkä se on nyt aika... Pian jo mennyt ohitteen ja kotari on aika katsastuskunnosta ja kilventelin on kyllä hieno. Tää on kyllä mintti ja ehjä kahvat ja nyt on se takajarruvalo on anturi ja kaikki. Ja nää putki, täällä lainataan A1 putkia ja sitten vaan leimalle ja ei muuta kuin myyntihin. Voi olla, että hyvinkin pian, että ensi viikolla jo tuloa kotari myyntiin. Pitäkää se mun somea silmällä. Mutta joo. Niin. Älkää pahoittako mieltänne, koska mä myin mankin. Se tulee kyllä vielä korjautumaan joskus se tilanne. Mutta tosiaan, nyt on Sierra. Tää oli tää video tällä kertaa. Ja ei muuta kuin moro vaan.